Mummikertomusten asukkaat, pian seuraksesi kohta saat. Käyt viidakkoon ja mun kertomuksiin. Posketeatteri. Trilogia jatkuu. Aivan normaalisti. Puu. Pissaa. Missä minä olen? Ai. Viemäri juttu. Haisee. Wow. Mun vekupikapano. Okei. Sillä välin paskateatteri. Tekee edelleen meille kahvia. Sinä sait jo. Ilmoipidellyt. Ei. Tuo ei mene hyvin. Teille pitää käydä draamaa. Ymmärrättekö? Draamaa. Vaikka maa alla horjuu, ne rakkaus kuolee, jos seuraa piirveä. Näyttäkö mitä se näki? Perkele, pikku mies tulee tänne, eiku. Auttakaa, minä pelastun ensin. Perkele paskapää, vitun luosri. Kiroa sinun syvimpää paskahelvettiin, mitä voi olla. Kuitenkin voi kärsimus saattelen kaikki paskat. Siinä oli hyvä draamaa. Muuten, käytitkö ehkäisyä minun kanssa? En käyttänyt. Me ei olekaan paha. Tämä on mukava kello tällä tässä. Joo, go with the flow. Kiva päässä pois paskasta. Mikä tuolla on? Ei mitään. Haistan palaneen käryä. No niin, kalat. Make my day. Huh? Nyt mennään kyllä lievästi yli. Mitä sä täällä teet? Luovuttaa ne kruunusta, haluan elää normaalia elämää. Lisää syödä heti. Ne oli mun viimeiset KK-puffsit. Köyhä jätkä saitana. Minne mennään? Kohon näet. Ne viljelevät ihmisiä täällä. Kuin jotain kaaleja. Katos tonne päin. Okei. Kuulija. Moro. Vesen elämä. Missä auringon valo on? Ne ovat ihan täysin sekaisin. Vesi on elämä, elämä on vesi. On aika herätä, et ole nyt vihanneksia. Mitä? Niin, kuulitte kyllä. Randomipaska. Fuck the law. Herregud! Nää se homma toimi, näette nyt. Sillä? Olemme vapaita, jää. Vaan heitet jo omelit. Oi de Elsa Stora. Matoja. Hjälppälars. Mitä paskaa? Sitä. Herkkuja ruokapöytään. Masentuilis täysii. Älä tuijota minua koko aika. Anteeksi. Kop. Hä? Laulava kikolo. We wish you a merry Christmas. Just joo. Poistavaa. Poistakaa tontiltani välittömästi. Mistä meidän piti poistua? Minä nielaisin purukumi vahingossa.
En tiennyt, että siellä voi kuolla. Minkälainen juntti nielaa se purukumiin? Se maistuu hyvältä. Tapahtuuko muualle jotain järkevämpää? Uusi alku elämälle ilman lapsia. Niitä äpäröitä ei tule ikävä. He olivat todellakin penseitä seuraa. Katsos mamman, hän on samaa mieltä minun kanssa. Oikeamme, hänestä tulee uusi lapsemme. Elämälle ilman lapsia. Skol! Haluatko näyttää meille yhden asian? Mä haluan näyttää teille yhden asian. Missä me olemme? No niin, tässä ne asiat ovat. Mitä ne ovat? Olemme mielenhallintatyökaluja. Mitä vittu oli tapahtunut? Tuulipalo. Ei jaksa kävellä. Nauttikaa vapaudesta. Ne ovat edelleen vihanneksen tasolla. Hä? Ne muuttuvat takaisin kaaleiksi. Kukaan ei rakasta teitä. Hävitkää olemasta. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 13. 12. 11. Musta maki on kielletty näillä vain. Ryökäle! Kun minä saan sinut kiinni, minä sidon sinut puuhun. Niin. Minulla on myös bondakea. Ja se on jo. Vittun perverssi. Sori, haluan kokeilla. Te olette noitia. Minä poltan teidät kaikki. Huora. Isä on vihainen, hän kostaa, kun poltit minut hengiltä. Puhutko paholaisesta vai? Tärppäsi. Kavari minua, Chuchu. Meillä on edelleen yksi lapsi liikaa. Ne on minä hauskaa. Siivoja, voisitko kertoa minulle vitsin? Jaa, vitsi vai? Aha, nyt minä keksin. Hän keksyi jonkun vitsin. Hän keksi vitsi, jes. No niin, olkaa valmiina, kuuntelemaan. Ja nyt se vitsi tulee. Tiesittekö, että ruoho on paskaväristä? Ruoho, vihreä. Vihreä ruoho on paskaväristä, ymmärrättekö? Koska hevonen pasko. Niin? Hevonen, niin ihan vitsi, joo. Hyvä vitsi, joo. Ei se ollut vielä ohi, se vitsi. Punch, niin onko punchline on vielä tulossa? No niin, ei. Miten se meni se punchline? Kerro ihmeessä loppuvitsi. Mikä se vitsi on? No se vitsi meni siinä. Se, ei se noin mennyt. Hyvä vitsi. Niin joo, kyllä. Joo, sillähän. Se oli hyvä vitsi, pakko kirjoittaa muistiin. Mitä se meni? Ei se tälleen mennyt, pörkele. Hyvää päivää, Yasser Arafat. Syökää! Ja niinä muumit levittävät vitsejä ympäri yliä. Mutta eikö elämä ole teatteria? Eli yksi suuri vitsi. No niin. Kiitos kun katsoitte. Ja no anteeksi joo. Kiitos kaikille. Joo, eipä mitään joo. Haluan onnitella akatemiaa. Hyvää akatemiaa, hyvin menee, jees. Tsempit akatemialle ja kiitoksia kaikille, jotka katsoitte tämän. Ja nähdään seuraavalla kerralla uudestaan. Muiskis.